Hei, mä oon Finishjoki. Ja tää on mun esittelyvideo. Mä esittelen itteni. Joo, mä tykkään sika paljon petseistä ja saa lähettää videoita mun ihanasta koirastanikin joskus. Ja kuvia ja niin edelleen. Sä kerron vähän tästä. Mun ekassa videossa tää esiintyy aika siististi, kuten tää petsikin. Tää on aivan ihana, tää oli mun eka petsi. Niin, että me saatiin nää koulussa maanantaina. Meillä kävi meidän yksi koulupoliisi, joku Niina Jyrkkä tai joku sen tyyppinen, meidän koulupoliisi. Niin se antoi meille tämmöset, me niinku taiteltiin nää paperista ja silleen, mä voin näyttää vähän näinkin päin. Tästä näkyy, että on laitettu siististi kiinni. Mulla ei ole liimaa, joten mä käytän teippiä. Joten kaikille tiedoksi, jätän siistejä videoita, kattokaa please, koska mä rakastan tehdä videoita oikeesti aika paljon. Jälkeen mä sain ton mun kamerankin, se on niin ihanaa. Mä teen suurimmaksi mokavideoita, koska mä oon suunnitellut tekemään tänne semmosia videoita. Mut suurimmassa osassa tapahtuu sika paljon mokia, joten mä oon tehnyt jo 4 videota, jossa tuli jo sika paljon mokia. Mä oon kerännyt niitä yhteen ja niin, te voitte nauttia niistä. Toivottavasti kaikki videot nostaa edes pienen hymyn huulille. Heippa!